Nyt se on joku alusta vittu sun takia. Oota. Ei mitään pelleilyä. Mene pois sit. Nyt tulee hyvä kohta. Kokoonnutaan kaikki. Meidän pitää valmistautua. Mitä sinä katosi? Hei! Scatcher! No niin, mennään lääkäriin. Konkataan! Sovellettuin pelleily. Mitä? Sovellettuin pelleily. Laitetaan pää mikroon. Ei! Mä heitä ne helvettiin nyt. Se oli tämpöä. Toi oli hyvä. Look like you know this you can look. Loppu. Ei loppunen, sä et puhu mitään vitu englantia. Ja nyt pois se käsi sitä ees. Like you, hey, fucking hey! Kunnollista. Tulee hyvä Juvenal. Take now. Tän sisällä joutui. Fiitti now. Nyt kuvaat tätä. Tuon sisällä, simpukan sisällä joutui joku. Okei. Pelataan jalkapalloa. No ei oo maalia. Joo. Mä menen juomaan. Oho, tuli kuva. Päästäkin. Mitä päästä vai? Nyt se seuraa mihin tää menee. Hei, ollaanko kavereita? Oi, mua sattuu. Ai. Tää on hyvä. Konkataan yöllä jalalla, konkataan yöllä jalalla. Nyt tulee hyvä kohta. Tää pyöräilee. Nyt tulee hyvä kohta. Nyt tulee hyvä kohta. Anki nummer PMX. Nyt täältä. Okei, fyyle, läke, fyyle, läke, fyyle, läke, fyyle. Tän naama osui siihen. Tämä on minun koirani, Tuutikki. Tämä on minun koira, Muutikki. Tämä on minun koirani, Rootit. Tämä on minun koirani, Freyleaf. Ja sitten tämä osa syö aina lihaa. Ja tämä syö aina porkkanoita. Tämä syö omenoita. Tämä syö aina luumuja ja nakkia. Ja minun koirani aina pissii minun päälläni. Ja minun koira paskantaa aina minun seiniini. Ja minun koira sitten taas siitä mitään, se oksentaa välillä vaan. Minun koirani poskuu pyssyy reikää. No minun koirani sitten se paskoo omaan reikään ja se munattaa ihmisiä. Voiko tänne laittaa kasvi? Sopii siihen. Sinne meni. Nyt tää loppuu. Au!